ja tuomaristo saapuu. Mietittyään kauan ja ilmeisesti tultuaan johonkin ratkaisuun. Samalla kun tuomaristo astelee paikoilleen, niin on syytä julkistaa, hyvät katsojat, äänestyksen tulos, jonka te olette saaneet aikaan puhelimitse. Yhteensä 33 667 ääntä annettiin. Ja kun eri kilpailijoiden äänimäärät muutettiin täysiksi prosenteiksi, niin jaetulle toiselle sijalle sijoittuivat 16% H. Lankan jalanjäljille lähtenyt Markus Määttänen ja tangoilija Antero Lindgren. He tulevat tässä yleisöäänestyksen jaetut kakkosmiehet. Ja hyvät ystävät, 22% äänistä voitti yleisöäänestyksen ohjastaja Juho Vornanen. Ja Konsta kirmaisee kuusysin kukkaset sieltä sitten futaajan notkeudella. Onnittelut. Näin kävi puhelinäänestyksessä. Kiitos taiteilijat! Ja äänestäjien kesken on arvottu palkintoja. Ruudussa näkyvät voittajien nimet. Ja nyt sitten. Tuomaristo on tehnyt päätöksensä. Tuomariston puheenvuoron käyttää tänä vuonna Anita Välkki. Ole hyvä. Kiitoksia ja ennen kaikkea kiitoksia näille sydänten murskaajille. Minä olen tänä iltana menettänyt sydämeni 8 kertaa. Ja täytyy sanoa, että valinta on todellakin vaikeata. Ja erot ovat hyvin pienet. Suuret on kisat, suuret on palkinnotkin. Kiitos Anita Välkki näistä viisaista sanoista. Palkinnot ovat tietysti se, että nämä kaikki finalistit ja monet muut kesän mittaan esiintyneet nuoret taiteilijat ovat päässeet laulamaan uunituoreelle äänitteelle, CD:lle. Ja toisaalta voittaja saa soittimen, jonka arvo on 10 000, hopeamitalisti 3 000 ja pronssimitalisti 2 000 markan arvoisen soittimen. Hyvät ystävät, nyt on varmasti tämän Tenava-kesän jännittävin hetki. Jaakko Salo, sinulla on perinteinen kirjelappu kädessäsi. Kiitos. Minäpä tiedän, ketkä 3 ovat sijoittuneet kärkeen Tenava-tähti 95 kisassa. Tuomaristo tietää sen, kukaan muu sitä ei vielä tiedä. Mutta, hyvät ystävät, ensin haluan kutsua kaikki Tenava-finalistit lavalle. Te olette voittajia kaikki! Te olette semmoisen urakan kunnialla vieneet läpi, että oksat pois! Ovatko kukittajat valmiina? Tänä vuonna 3. Tenava-tähti kisassa selvisi Antero Lindgren. Hyvä Konsta, kulmapotkulla siitä vaan kukat syliin. Näin. Hopea mitalli. Juho Vornanen. Tenava-tähti voittaja vuonna 1995 Tampere-talon suorassa lähetyksessä Annika Siltaniemi. Tässä riemu sitten alkaa. Kohta lähtee voittajan sävelmä pyörimään. Hyvät katsojat, hyvät ystävät täällä salissa. Koko kesän ajan on kilpailtu, on leikitty ja välillä otettu oikein tosissaan. On tirautettu kyynel, on naurettu perään.
on kannustettu toista hienossa yhteishengessä ja toisaalta on tsempattu viimeiseen asti oman menestyksen puolesta. On koko perheen voimalla tehty askelkuvioita, on vaatetettu ihmisiä, on viimeiseen asti matkittu ja muotoiltu suurien esikuvien esityksiä. On ollut suuri ilo seurata tätä innostunutta, lahjakasta porukkaa ja sen ammattitaitoista työskentelyä. Ja tämmöisiä lapsia tuntuu Suomessa riittävän. Tenava-kesä 95 on päättynyt. Kuoro, orkesteri, arvoisa yleisö, tuomaristo, upeat kilpailijat, joka taho, joka on vaikuttanut tämän musiikkiviihteen syntyyn. Kiitokset, kiitos kesästä, onnea matkaan aurinkoiseen syksyyn 95. Hei! Okay.